Joo, siinähän on nyt Mikaelon haavisädit. Vähän esittelen näitä tässä ja värejä löytyy vaikka mitä. Tässä on esimerkkivärejä nyt tässä ja tämä on magma nimeltään. Tämä on 18 senttiä pitkä painoin, mutta se on joku karheasti niin 30 gramma ehkä. Sen pystyy ihan jikipiellä kutosen koukulla ja sitten alle laittaa stingerin, niin se toimii sillä. Näistä tullut linkki sitten verkkokauppaan, sieltä löytää niitä ja värejä on vaikka mitä. Sitten on toinen 22 senttinen, tässä on sitten ihan kunnon reikä on tuossa keskellä, tuosta saa siivet sitten. Tämä on 22 senttiä, arvioisin, että noin joku ehkä 50 grammanen kaveri. Tästäkin löytyy sitten värejä mielinmääri, että löytyy näitä samoja kuin näistäkin, mitä on tästä toisesta mallista. Mutta ei mitään, sieltä tutkimme. Ja sitten toinen tuote, mikä tullut nyt, niin on tämmönen peruke. Eli me tehdään itse perukkeita ja siinä saa mitään valita 50, 60, 70 tai 80 senttistä. Että jotkut ehtii pitempää peruketta, niin me tehdään sillä väännettä nämä itse. Ja 27 kiloa vetolujuus tässä. Tämä on tehty sekoituksesta, jossa on titaania käytetty. Tämä vajeri ja kestää haavehampa. Ja saa tosiaan pitkänä. Kolme kappaletta näitä, niin kolmen kappaleen niin pussissa myyä ja oliko se nyt 3,90 se hinta, en muista tarkalleen, mutta sieltä se verkkokaupasta minä laitan linkin, niin löytyy. Niin. Ja sitten tässä ei ole niin muisti, että tätä kun taivuttelee näin, niin se pallattuu aina, että se ei mene semmoiselle, niin jotkut perukket, niin ne menee semmoiselle sykkerelle. Niin tämä pallattuu aina ja sitten jos sormilla vettää vaan noin, niin se kohta pallattuu suoraan, että se on tosi hyvä. Että jos tarvii niinku perukkeita tai pitempiä perukkeita, niin sieltä niitä verkkokaupasta saa tilattua ja toimitellaan sitten. Ja näin nikkästi. Mutta ei tässä mitään, sädejä löytyy ja perukkeita ja siellä mulle tosiaan tullut vielä se Kiinan puhelin ja Oukitel. Tässähän on sormillakin tunnistinkin, kun tuota näppäin. Eipä tunnistanut, arvatkeepas miksi. Väärä sormi. Tuota agia. 5,5 tuuman näytöllä tallennustilla on 16 kikkoa ja näin edelleen. Ja en nyt hirveästi ole kerennyt testata, mutta uskon, että voittaa Suomen puhelimet 100 nolla tässä hintaluokassa, että 80 dollari hintaluokassa mennä. Ja edellinen Suomen puhelin on K8 LG, niin se on puolessa vuodessa täysin tukossa. Että, ja se maksaa 160. Niin mä edellinen Kiinan puhelin, mikä mulla oli, se oli samaa hintaluokan, niin siinä ei ole mitään vikkoa, mutta se toimii erittäin hyvin, mutta se kosteus pilas, kun mulla jäällä pyöri se puhelin, niin se otti itseensä. Mutta ja tosiaan IP:stä löytää, kun kirjoittaa vaan sinne Oukitel ja että löytyy niitä Oukitelle malleja vaikka mitä. Mutta ei tässä tämän kummoisempi nyt viikonlopun vietto ja ensi viikolla sitten katsotaan, että minkälaisilla vapaa-seteillä ja kalastusseteillä lähdetään kaotteen liikkeelle. Että siinä ensi viikon alussa jossain vaiheessa niin käydään läpi, että minkälaisilla seteillä minä lähden kauteen ja näin pois päin. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunneihin.